100 kuukaudessa. Voi kasvaa isoksi omaisimneksi. Sijoita joka kuukausi. Korkoa korolle tekee keen. Aika on peräystäsi. Aloita mahdollisimman aikaisin. 10 vuoden päästä hämmästyt. Aika tekee työ. Älä odota huoviseen. Kaikena päivä on tärkeä. Aloita pienellä summalla. Automatisoisi joka kuukausi. Pienet tavat, suuret tulokset. Tuleva minäsi kiittää sinua. Elä laittaa kaikkia yhteen paikkaan. Hajauttaminen pienentää riskiä. Älä panikoi uutisista. Kärsivällisyys voittaa aina. Tulojen kasvattaminen auttaa myös. Sijoita itseesi. Paras aika oli eilen. Toiseksi paras aika on nyt. Pienet summat, suuri omaisuus. Seuraa lisää rahavinkkejä.